Hei kuulia, onko maatalousluonnon ja maisemanhoitosopimus sinulle tuttu? Tämä viisivuotinen ympäristösopimus on tärkeä menetelmä ylläpitämään meille tärkeää luonnon monimuotoisuutta sekä edistämään maisemanhoitoa. Sen avulla säilytämme ja parannamme alueiden erityisiä luonto- ja maisema-arvoja. Sopimuksen edellyttämä hoito, joko laiduntai tai niittäin, edistää kasvi- ja eläinlajien monimuotoisuutta, kun hoidon ansiosta kasvillisuus pysyy matalana ja tällöin muun muassa pölyttäjä suosimmat niittykasvit kukoistavat. Ennen vanhaan laiduntavat eläimet olivatkin tuttu näky niin maaseudulla kuin saaristossa. Laiduntaminen on kuitenkin vähentynyt vuosien saatossa, minkä vuoksi kauniin avoimet ja lajistoltaan monipuoliset niityt ja metsälaitumet alkoivat vähitellen kasvaa umpeen. Entisaikojen laidunnuksesta johtuen suomalainen maaseutu lieneekin täynnä potentiaalisia aloita maaseudun ja maisemanhoitosopimukselle joista monet saattaisivat kehittyä suhteellisen nopeasti lajirikkaiksi perinnebiotoopeiksi. Perinnebiotoopilla tarkoitetaan perinteisen maatalouden niin laiduntamisen kuin niittohoidon muokkaamia lajirikkaita luontotyyppejä, kuten ketoja, niittyjä ja metsälaitumia. Laidunnuksesta hyötyneiden kasvien siemenet voivatkin yhä olla tallessa maan siemenpankissa, vaikka laidunnuksesta olisikin jo kymmeniä vuosia aikaa, mikäli laidunnus aloitettaisiin uudelleen, nämä siemenet saattaisivat alkaa itää, jolloin hyödylliset kasvit ilmestyisivät takaisin. Myös niittohoito tukee tärkeiden, usein matalan ja siten helposti muun kasvillisuuden alle tukahtuvien kasvilajien selviytymistä. No mitä tämä sopimus sitten tarkalleen ottaen sisältää? Sopimusalueita hoidetaan ja kunnostetaan erillisen hoitosuunnitelman mukaisesti joko laiduntamalla tai niittämällä, millä varmistetaan alueen avoimena pysyminen ja sitä kautta lajiston monipuolisuuden ylläpitäminen. Tarpeen vaatiessa sopimusalueella tulee tehdä myös ylläpitoraivausta tai niittoa siltä osin, mitä laiduntavat eläimet eivät saa pidettyä kurissa. Entä mitä hyötyä sopimuksesta on sinulle? Tälle ympäristön hyväksi tehdylle työlle on mahdollisuus saada vuosittaista hoitokorvausta, joka on valtakunnallisesti ja maakunnallisesti arvokkaille kohteille 610 euroa hehtaarilta ja muille kohteille 460 euroa hehtaarilta. Tarvittaessa voit hakea myös erillistä aitaamis-, raivaamis- tai petoaitauskorvausta. Hoitokorvauksen lisäksi teet korvaamatonta työtä ylläpitämällä arvokkaita perinnemaisemia, jotka uhkaavat karota. Valtakunnallisena tavoitteena onkin lisätä hoidossa olevaa alaa maaseudun ja maisemanhoitosopimukselle, joten mikäli sinulla on mielessä alueita, jotka muistuttavat näiden kuvien maisemia tai mahdollisesti kehittyisivät sellaisiksi, olethan yhteydessä ely asiantuntijoihin tai haet sopimusta suoraan peltotukien haussa. Hakiessasi sopimusta sinun tulee olla vähintään 18-vuotias viljelijä tai edustat rekisteröityä yhdistystä. Sopimukselle kelpaavaa alaa sinulla tulee olla yhteensä 0,3 hehtaaria, joista yhden lohkon vähemmäspinta-ala on 5 aaria. Kaikkiin sopimuskohteisiin tullaan tekemään hallinnollinen tarkastuskäynti eli maastokatselmointi, jossa ELY-keskus varmistaa sopimusalan tukikelpoisuuden.